Tervehdys arvoisat katsojat. Tässä ryhdistäytymispäivän päivällinen. Eli siis edellisestä ei ole syöty mitään sen jälkeen. Siis ei yhtään mitään. Inte på svenska. Ja niin, tässä on nyt paistettu seitä. Ja siinä on sinappia ja juustoa päällä. Eli tässä on. Ja sitten riisiä, mitä jäi tuosta edellisestä kokkauksesta ja vihanneksiä. Eli tässä on päivällinen, että pannu on täynnä tavaraa, mutta kalorit tuossa ei ole kovin kummaset, että juustosta nyt tulee sen verran, kun tämmöinen raava komea mies vaatiikin, mutta ja sinappia tietysti oli vähän. Mutta joo, tämmöisiä päivällisiä näin ryhdistäytymispäivänä.